MM-rallin Walesin osakilpailu starttaa pian yleisöerikoiskokeella Liverpoolissa. Huomiseksi tallit siirtyvät metsikköön Pohjois-Walesin armottomille sora- ja mutateille. Riku Salminen jatkaa Oulton Parkin moottoriradalta. Suomalaiset tai varmaan ne isoimmat odotukset, mielenkiinto kohdistuu varmastikin Kalle Rovan perään. Ensinnäkin onneksi olkoon 19 vuoden ikää ja rajapyykin täyttymisestä, mutta myös se, että täällä Walesissa on mahdollisuus varmistaa luokan maailmanmestaruus. Mitkä asiat puhuvat sen puolesta, että se maailmanmestaruus voisi täällä sinetöityä? No kyllähän siitä puhuu aika moni asia sen puolesta totta kai, että täällä on tärkeää, että auto toimii ja sitten, että ajaa kovaa. Tämmöinen kisa, että täällä pitää nähdä kaasupuolessa alusta loppuun, että en tiedä, täytyy katsoa. Aika paljon sadetta on luvattu myöskin tähän ralliin, kuten tässä rallissa on usein totuttu näkemään. Onko se hyvä vai huono asia teidän kannalta? No mulle se on oikeastaan ihan sama, kumpaa täällä on. Että tänään vuonna meillä on ollut vähän ei niin hyvää pitoa, jos on ollut liukasta, niin kuiva olisi ollut mulle ihan ok, mutta toivottavasti nyt on vähän muutettu autoa ja erilaisia säätöjä kokeillaan, niin toivottavasti nyt on liukkaallakin pitoa. Sitten ei ole mitään ongelmaa, kunhan on pitoa, niin sitten se on mukava. Kiitoksia ja ei muuta kuin kohti ensimmäistä erikoiskoetta. Kiitoksia. Ralli on siis aivan hetken kuluttua alkamassa ja Walesin tiet tosiaan ovat suomalaisille sopineet historian aikana 23 kertaa. On täällä juhlittu suomalaisvoittajaa. Jari-Matti Latvala viime vuonna toinen, Esa-Pekka Lappi kolmas. Myös he voivat tänä vuonna yltää helpostikin top kolmoseen. Unohtamatta tietenkin Teemu Sunista, jonka kunto näillä teillä on parhaimmillaan erinomaista. Viime vuonna hän ajoi parhaimmillaan kolmantena, mutta ralli on alkamassa. Aurinko on väistynyt, nyt sataa. Ralli voi alkaa. Walesin MM-ralli sai suomalaisittain karun käänteen iltapäivällä. Sekä Jari-Matti Latvala että Esa-Pekka Lappi ajoivat ulos peräkkäisillä pätkillä. 7. erikoiskoe päätettiin peruuttaa Latvalan hurjalta näyttäneen ulosajon jälkeen. Kukaan ei kuitenkaan loukkaantunut. Latvala oli ennen ulosajoa viidentenä. Lauantain erikoiskokeiden jälkeen johdossa on oi tänä ja toki perjantain eikä lauantain. Rallin MM-sarjaa johtava Toyotan Oi Tänak johtaa myös Walesin MM-rallia, kun takana on 15 erikoiskoetta. Eroa toisena ajavaan Hyundain Thierryn Villeen on 10,5 sekuntia. Kolmantena on Citroenin Sebastien Ogier. Teemu Suninen on parhaana suomalaisena neljäntenä. Tänään ajetaan vielä 2 erikoiskoetta. Kalle Rovan perä varmisti Walesin MM-rallissa WRC 2 Pro-luokan maailmanmestaruuden. Kisan voittaneelle ja luokkaansa läpi kauden hallinneelle Rovan perälle riitti mestaruuden varmistamiseksi Walesissa pelkkä maaliin pääsy. Tällä viikolla 19 vuotta täyttänyt Rovan perä on nuorin maailmanmestari kaikki rallin MM-sarjan luokat mukaan lukien. WRC 2 Pro-luokan maailmanmestaruudesta ajettiin tällä kaudella ensimmäistä kertaa. Britannian MM-ralli muistetaan siitä, että täällä on usein kruunattu mestareita. Tämä vuosi muistetaan siitä, että Kalle Rovanperä kruunataan WRC 2 Pro-luokan mestariksi. Näin ollen 19-vuotiaasta Rovanperästä tulee rallin MM-sarjan historian nuorin luokkavoittaja. Täältä Walesista tuli kauden 5. voittoja. Jos kehitys on Rovanperällä yhtä kovaa kuin se on ollut tähän asti, niin tätä on varmasti luvassa myös tulevaisuudessa. Niin, 5 voittoa tälle kaudelle on nyt kasassa. Onko se sen merkki, että nämä R5-autot, pienemmän luokkien autot, on vähän niin kuin nähty? No joo, en mä tiedä siitä, mutta ainakin näytetty, että niillä pääsee kova. Onko tämä semmoinen käyntikortti, että ensi vuonna on päästävä ajamaan jo vähän isommilla autoilla? En tiedä sitäkään. Ihan hyviä kysymyksiä, mutta katsotaan nyt. Viikon päästä kutsuu armeija. Milläs mielellä sinne? No ihan hyvillä mielin, kyllä ennen mestarina voi nyt mennä. Aiotko ajaa vielä kilpaa tämän vuoden puolella? Kyllä mä toivottavasti ainakin, että yritetään nyt vielä seuraavassa kisassa.